Nokian renkaat on tuonut uuden maataloustraktorien renkaan, Soil King VF. Minkälaisille käyttäjille tämä on suunnattu? No yleensä Nokian renkaisiin päätyvät asiakkaat hakee yhdellä tai useammalla mittarilla parempaa vaihtoehtoa markkinasta. Ja tässä tapauksessa meillä oli mielessä maatalouden toimijat, maanviljelijät, urakoitsijat ja visio siitä, että me voidaan tuoda heille nimenomaan parempi vaihtoehto markkinoille, joka palvelee heidän tarkoituksiaan ja pyrkimyksiään paremmin. Maataloustraktorit ovat kehittyneet paljon. Millä tavoin Soil King VF auttaa hyödyntämään maataloustraktorien ominaisuuksia ja suorituskykyä? Kyllä, nykyajan maataloustraktorit on erittäin hienoja teknisiä koneita. Ja tietysti niiden kehitys myös asettaa uusia vaatimuksia renkaiden suhteen, nimenomaan renkaiden toimivuuden ja ominaisuuksien suhteen. Ja Soil King VF-kehittämisessä meillä on ollut mielessä se, että pitää saada sitä traktorista mahdollisimman suurella hyötysuhteella irti se paras suorituskyky. Ja se tarkoittaa sitä, että nimenomaan sitä tehoa menee hyötyyn eikä hukkaan. Ja sillä tavalla itse asiassa säästää aika paljon polttoainettakin. Ja sitä meillä on myös testinäyttö, johon voi käydä tutustumassa meidän nettisivuilla. Minkälainen on ollut tämän uutuusrenkaan vastaanotto markkinoilla? VF on yhä useammin asiakkaiden valinta, kun haetaan maataloustraktoreihin mahdollisimman suorituskykyistä rengasta. Ja Soil King VF kehittyneimpänä vaihtoehtona markkinassa on saanut erittäin hienon lähdön. Ja sen on löytänyt asiakkaita, jotka on hakenut uuteen traktoriin renkaita. Ja myös asiakkaita, jotka on ollut etsimässä yhä parempaa vaihtoehtoa myös siihen vanhaan traktoriin.